mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskits täällä. Ja nyt meikä olisi tämmösiä lasten leikki tämmöstä sarjaa tai tämmönen, en tiedä voiko tätä sarjaksi sanoa, mutta ainakin tämmönen jakso, missä meikä pelaa semmosia leikkejä, mitä on ehkä tarhassa tai ala-asteella leikitty. Elikkä ensimmäisenä olisi se venäläinen ruletti. Sitä ei ole nyt varmaan niinku tarhassa eikä tuolla ala-asteella leikitty, mutta kumminkin meikä haluaisi ottaa tän tähän ekaksi. Tän jälkeen tulee varmaan semmonen leikki kuin peili, mikä on ollut ennen ala-asteella varmaan leikitty, ja sitten katsotaan jotakin muuta, jos me vielä keksitään. Ja siellä oli taas joku Jonne, joka morasi jonkun. Oikeesti. Ja OG, jos se morat tai tapat vielä jonkun, niin joku kikkaamaan sut. Mutta nyt, mielestäni kolmesta alaspäin. Mielestäni kolmesta alaspäin, kattokaa teidän edessä oleva tyyppi. Kolmesta alaspäin ja sitten mie sanon, kun te saatte ampua. Ja Jontte mee vähän eteenpäin. Siinä on hyvä. No niin. 3, 2, 1, nyt. Ja, älkää ampuko vielä kettä. Jaha, mikä? Atte on kiinni. 2 jää jäljelle. 3, 2, 1, no. Nyt. Kuulit kyllä se. No, tupakka ei tässä. Elikkä Tomtsi voitti ensimmäisen ja me nähdään ihan just sen peilin ääressä, että toivottavasti se nyt onnistuisi vähän paremmin, eikä heti kaikki kuolisi. No niin, ja nyt ollaan tässä peilin äärellä, ja kaikki on niinku tuolla. Ja meikä on siis tää ensimmäinen peili, ja jos ette ole leikkinyt koskaan peiliä, jos ette tiedä mitä se on, niin se on niinku oikeassa elämässä niin, että kaikki menee niinku tiettyyn kohtaan, ja yksi on sitten täällä niinku kaukana, ja sitten se kääntyy aina väliajoin, aina silloin niinku milloin haluaa. Ja sitten jos se näkee, että joku liikkuu silloin, kun se kääntyy, niin ne saa niinku sitten sanoa niinku oikeassa elämässä, että meidän aloitusruudulle. Ja tässä kodissa on semmoinen, että jos liikkuu, niin saa tappaa ja se joutuu sitten tuonne aloitusruudulle. Ja vasta sitten saa lähteä sitä aloitusruudulta, kun meikä on kääntynyt. Että näin. Ja heti, kun meikä kääntää tätä selän, niin te saatte lähteä liikkumaan. Ja ei mulla muuta, että katsotaan nyt, kuka selviytyy. Olkaa valmiit, me käännyn N, Y, T, nyt. Hei, kuka tyyppi menee siellä vitun kaukana siellä? Hei, tuu pois sieltä laatikoiden takka. Sua ei nyt tapaita, oot siinä niin. Kyllä oikeassa elämässä saa sen tehdä, mutta silleen, vähän niin mä oon tehnyt. No, se on varmaan mennyt laatikoiden taakse oikeassa elämässä. Näin, mutta puhutaan. En mä liikkunut. Ota killikämi. Dommik sai meikät. Dommikki on nyt siellä. Sano sitten, kun oot valmis. No nyt. Mä meinasin kuolla vittu tuossa. Tomtsi jäi. Elikkä se on nyt siellä, niin. Niin, koska Tomtsi on paras. Palatko? Onko valmis? Ei saa juosta silloin enää. Kuka tää kun niin päältä? Hei, kuunnelkaa, silloin ei saa enää juosta, jos peili kääntyy. Tomtsi, älä ammu mua. Mä näin sut! No Laaksonen ehti kumminkin morata, mutta kumminkin. Nyt Laaksonen on tuolla. Niin. Mä otin mua. Oottakaa, mä en oo vielä. Mitä vittua olet? Ei oo tekkö tuu. Mikki, ootko valmis? Eiku in. Joo, hän pyytää nyt. Voi vittu. Homo. Kostit vaan se voito. Kyrpä. No niin varmaan. Mä katon vaikka tänne pitkänne. Joo, mutta eiköhän tässä ollut tarpeeksi peiliä. Me yritetään keksiä vielä joku lasten leikki tähän loppuun. Ja nyt meillä olisi taas eri tämmönen lasten leikki menossa. Eli tämän nimi on mikä se oli se teidän nimi? Kirkonrotta. Niin, Kirkonrotta ja Aka Konkka. Täällä ainakin täällä Rovaniemellä tunnetaan sillä nimellä Konkka, mutta tuolla jossakin perseessä, missä nuo asuu, niin siellä tunnetaan semmoisella nimellä Kirkonrotta. Niin, eli tässä on semmonen juttu, että meikä on niinku tämän tolpan niinku semmonen tavallaan niinku valtias.
Joo, nää muut menee piiloon. Rypelekingi. Sitten, kun kaikki on piilossa, niin meikä lähtee ettiin. Ja jos me ei näe Marksmanille jonkun, ja tuota... Näin, niin sitten me voi lähteä juoksemaan tälle tolpalle. Sitten kun me on tässä tolpan tykönä, me sanon sen nimen, jos se ei ole ehtinyt tänne mua ennemmin. Ja tuota... Jos me ei sanoa sen nimen, niin se joutuu sitten tulemaan tänne triksottalon päälle tuon astian päälle tuonne noin. Ja sitten jos meikä lähtee tältä tolpan tyköä pois ja joku niinku ehtii tulla tähän näin joku muu ja se voi sanoa niinku semmosen kuin pelastettu, eli kaikki sitten pääsee tuolta triksottalon tuolta paskan päältä pois ja takaisin piiloihin ja niin edelleen. Kyllä te varmaan ymmärrätte tämän leikin nytten, mutta nyt lähtekää piiloon. Saa mennä klitsiä, on mä vaan retu vai jotain? Meikä nyt alkaa etsimään. Ja OG. OG löydetty. Meidän nyt sen päälle sinne. Mitä että sulla oli oikee paskapiilo? Ja nyt kaikki, jotka tuota tulee tänne, niin ne voi sanoa sitten, että pelastettu, niin OG pääsee tuota pois. Meikä nyt koittaa katsoa tältä, jos me löytäisiin. No niin, Tomtsit sieltä paras tuppu pelastaa. Dommik löydetty. Ai joo, no en mennyt niin paras. Dommikki tuu tänne triksuttelun päälle. Joo. Arska, saaks nää jään, siis nää, jotka jään, saaks nää antaa vinkkejä? Mitä se jäämi on? Ei saa antaa vinkkejä. Oo. Vittu, kun tässä on kodinopeus, niin ei ehdi välttämättä niin nopeasti mitään muut. Jaa. Mikke löydetty. Homo. Vittu, sulla oli Mikke paskapiilo. Mennään ihan vitu helposti tätä talon päältä. No mulla on varmaan paskin kaikista, koska enpä kerennyt mihinkään, kun mä oon niin rettu, että mä en kerennyt mennä vitsiin. Mä tossa yhdessä vaiheessa. Mä makasin tossa aluksi. Missähän täällä vois olla tyyppiä? Vitti, kun ei uskalla kovin lähteä täältä. Tänne ei ehdi sitten kovin nopeasti. Pelastettu. Kaikki voitte lähteä. Meikä meneekö taas kattoo maahan, että vittu, missähän tää on. Imossa. Vittu kun ei uskalla kovin lähteä tästä pois. Nyys. No niin, sieltä näkyy ensimmäinen. OK finisher. Yes, voi vittu kun tuon lentokoneen... Tuon... Vittu ei näe tuosta noin. By the way YouTubeni Arska on retu. Tontsi se on eläin. Homo. Niin. Se ei kato sanottavaksi. Ei keksi mitään. Tontsi on navetta tyttö. Vittu mä käytän kellä se oma harppaus. Ja nyt paljasta kaikkea. No niin. Perkele. Jontte kiinni. Ei ollu mua, ei ollu mua. Vittu mä oon paras. Oot huora. Parasta järjää. Pelastettu. Kuka vittu tänne perkes? Kuka tänne kerkis? Minä. Dommik, vaiha tuota tiimiä ja ota tää... Tuota tää, missä on ammuksia, niin ota tää itsellesi.